Moikka! Mun nimi on Iris Soihtosydän ja tää kanava on Rakastu elämään. Ja mulle tuli viime yönä viestiä, että mun pitäisi tehdä video hiljentämisen, tilan luomisen, pysähtymisen merkityksestä. Joten sittenpäs mä teen videon. Miksi meille on tärkeää hiljentyä ja luoda tilaa ja pysähtyä? Mitä siinä niin kuin tapahtuu, kun me toimitaan niin? Tämä maailma on aika hektinen. Tai me ihmiset ollaan luotu tästä tosi hektinen. Ja no, sen syntymisestä ja sen merkityksestä ja syy-seuraussuhteissa omat tarinansa. Mutta me pystytään tietoisina olentoina tekemään valintoja ja päätöksiä, pysähtyä, hiljentää, luoda tilaa. Siinä kun me hiljennytään ja luodaan tilaa, jopa ihan pysähdytään, me tullaan jonkun asian äärelle. Jos me eletään tosi hektisessä ympäristössä, meidän aistijärjestelmä ottaa vastaan valtavan määrän dataa, josta tosi pieni osa pääsee tietoisuuteen. Ja paljon semmoista kaunista merkittävää tietoa hukkuu, kun me täytetään aistijärjestelmä monenlaisilla asioilla, jotka ei sitten kuitenkaan ehkä loppujen lopuksi ole niin älyttömän tärkeitä, jos me lähdetään niitä kyseenalaistamaan ja tutkimaan. Eli kun mun huomio on puhtaasti jossakin yhdessä tietyssä asiassa, mun yhteys pääsee syveneen siihen asiaan. Ja se asia voi olla mikä tahansa. Se voi olla se, että mitä musta itsestä tapahtuu. Se voi olla toinen ihminen, eläin, kasvi, luonto, joku tekeminen, liike. Se voi olla mikä tahansa juttu. Luoja. Kokonaisuus. Meidän fokus on jossakin. Ja se kenttä voi olla tosi laaja, jolloin se yleensä hahmottaa vähän pintapuolisesti asioita. Tai se voi olla tosi syvä, tosi fokusoitunut, tosi keskittynyt, jolloin se pääsee jonkun asian yhteyteen hyvin syvästi, riippuen siitä käytetystä ajasta ja tilasta, mitä sille annetaan. Ja jos me halutaan tuntea itsemme, että mikä meitä liikuttaa, mikä meitä niin kuin saa toimimaan, mikä motiivi meillä on, mitkä tarpeet meillä on, mitä tunteita meissä on, mitä ajatuksia meissä liikkuu, mitä meidän keho tuntee, minkälaisia tuntemuksia meidän kehossa on. Meidän pitää antaa sille se fokus. Ja jos meidän tietoisuus on hajonneena kaikkialle, niin ei meillä ole silloin fokusta meihin itseemme. Ja me ei päästä syvälliseen yhteyteen itsemme kanssa. Se yhteys on olemassa siellä koko ajan, mutta me ei oteta sitä yhteyttä, me ei avata sitä yhteyttä, me ei anneta sen syventyä. Eli ihan sama, mihin asiaan me halutaan paneutua, mihin asiaan me halutaan luoda syvää yhteyttä, mitä me halutaan ymmärtää, tiedostaa, niin meidän täytyy antaa sille tilaa ja aikaa. Sitten kun me ollaan annettu sitä tilaa ja aikaa, niin me osataan paremmin suunnata meidän toimintaa, että
mikä meille oikeasti arvokasta ja tärkeää ja mikä on oikeasti totta. Meidän kehon järjestelmä ottaa koko ajan vastaan valtavat määrät dataa ja tietoa. Ja tietoisuus ottaa siitä niin kuin ihan pienen siivun. Jos me viedään itsemme ympäristöön, missä meillä ei ole niin kuin koko ajan vaikka ei ole aistiärsykkeitä kauheasti ja meillä ei ole mitään kiirettä, niin me aletaan yhdistyä siihen dataan, mitä meidän keho ottaa vastaan. Ja tämä on ihan täysin opittava taito, pysähtyä jonkun jutun äärelle. Se on ihan sama asia, kun me opetellaan kävelemään. Tämä meidän ihmisten maailma luo herkästi meistä semmoisia, että ne on meille vaikeaa pysähtyä asioiden äärelle. Meissä on semmoinen tietty levottomuus sisäänrakennettuna. Ja kun me tiedostetaan se levottomuus ja ymmärretään, että se ei välttämättä ole kaikki, ja ymmärretään, että se ei välttämättä ole parasta, mitä me voidaan tarvita itsellemme, niin me voidaan opetella vähän niin kuin kävelemään sen hiljentämisen, pysähtymisen, tyhjän tilan luomisen äärelle. Ja jos sulle on tosi vaikeaa, tuntuu ihan kauhealta, että ei, mä en kerta kaikkiaan pysty hiljentämään, mä en pysty pysähtymään, mä en voi olla tyhjässä tilassa. Ei hätää, se on harjoiteltava taito. Se tuntuu aluksi vaikealta, koska siellä tyhjässä tilassa on kaikki, mitä me ollaan painettu varjoihin piiloon. Ja tarkoituksena on luoda se valon säie sinne, joka näyttää meille, että ne varjot ei olekaan mitään mörköjä. Että ne on vain juttuja. On syy-seuraussuhteita. On asioita, mitä on tapahtunut sen takia, koska aikaisemmin on tapahtunut jotakin. Ja ehkä iso vaikeus meillä on niin kuin kyetä tulemaan sinuiksi meidän tunteiden kanssa. Jos me ei ole opittu kokemaan niitä, me ei olla koettu turvaa niitä äärellä, niin meidän täytyy opetella luomaan itsellemme aikuisina ihmisinä. Meillä on vastuu siitä. Me on loputtomasti syytellä meidän menneisyyttä ja tarinoita siitä, koska ne on tarinoita, mitä me kerrotaan menneisyydestä. Ne ei ole koskaan se totuus, mitä oikeasti tapahtui. Me voidaan aina niin kuin vedota siihen, että kun oli näin. Mutta nyt aikuisina meillä on vastuu luoda yhteys ihan kaikkeen meissä itsessämme, integroida ihan kaikki meissä itsessä takaisin tähän kokonaisuuteen ja tietoisuuteen. Ja kun me opetellaan sitä, niin se käy koko ajan helpommaksi. Se on just niin kuin kävely. Mulla itsellä itkeminen on niin helppoa nykyisin, että mä vaan niin kuin kynnet alkaa virrota ja se tunne, mikä siellä taustalla on, tulee läpi. Se kestää noin minuutin, joskus yli ja sen jälkeen se on pois mun systeemistä. Se ei jää sinne jumiin. Ja mä voin luvata sulle, että kohtaamalla niitä kohtia sussa itsessä ja luomalla yhteyttä sinne, minne sä et ole aikaisemmin uskaltanut luoda yhteyttä, niin se kannattaa. Se todellakin kannattaa. Mutta jos se on tosi vaikeaa pysähtyä, se tuntuu ihan hirveältä, niin mä pyydän, että kysy itseltäsi, että voisitko sä ottaa aamulla ja ottaa illalla ihan vaikka joku 3 minuuttia aikaa tekemättä yhtään mitään, kuuntelematta yhtään mitään, vaan olemalla. Sä voit sulkea silmät, mutta jos se tuntuu liian vaikealta alkuun sekin, niin sä voit vaan katsoa jotakin. Sä voit katsoa jotain kasvia, auringon nousua, auringon laskua, sun nukkuvaa lasta, lemmikkiä, jotain kaunista esinettä, kukkia, jotain mikä on sulle miellyttävää, että sulle tulee niin kuin helpotus siihen pysähtymisen kokemiseen.
niin mä pyydän, että tutki itsessä sitä, jos se on sulle vaikeaa. Että pystyisitkö sä ottaa semmoisen pienen hetken aamulla ja illalla. Ne on hyviä hetkiä, kun me herätään ja kun me käydään nukkumaan. Että oisit vaan itsesi äärellä. Ja mä uskon itse henkilökohtaisesti, että sillä ei oikeastaan mitään väliä, että keskitytäänkö me itseemme. Annetaanko se fokus meille itselle vai annetaanko se fokus vaikka jollekin kukalle. Että jos me vaan tullaan sinuiksi sen pysähtymisen äärelle, niin kaikki se informaatio, mikä siellä on ollut piilossa, niin alkaa hiljalleen tulla esiin. Joten ihan vaan se pelkkä hiljentäminen, pysähtyminen, sen taidon oppiminen, se on taito. Se on todellakin taito. Ja sä pystyt oppimaan sen taidon. Se on sisäänrakennettuna suhun. Jos sä alat opettelemaan sitä pysähtymistä, niin sä saat ihan valtavan lahjan. Sä pääset täyttämään sellaista tyhjiötä itsessä, mitä mikään muu ei voi täyttää. Vain sinä voit täyttää, sun tietoisuus voi täyttää sen. Lopulta sulle käy tosi helpoksi pelkkä oleminen. Ja sä voit olla tosi armollinen itselle siinä. Hiljalleen opetella. Niin mä pyydän, älä sano itselle, että sä et pysty siihen, koska sä pystyt siihen. Kuka tahansa pystyy siihen. Meillä on erilaisia rajoitteita, meillä on erilaisia rakenteita. Meillä on tosi erilaiset elämäntarinat. Me kaikki pystytään vähän hiljentää. Pikkusen kerrallaan. Tai enemmän, jos se on sulle ok. Se on sulle riittävän turvallista ja riittävän mukavaa. Mutta tämän taidon opetteleminen, jos me ei opetella hiljentyä ja pysähtyyn, me ei oikeasti ymmärretä sitä, että minne suunnata. Me kyllä toimitaan täällä valtavasti, täällä on hirveästi toimintaa, hirveästi energian käyttöä moninaisiin asioihin. Mutta jos meillä ei ole yhteyttä siihen, että mitä kaiken taustalla on, niin se on ihan hakuammuntaa. Meidän kaikki tekeminen, me tunnetaan se sisällä, että se ei ole oikeasti se ei ole ihan oikeasti se, mitä me halutaan. Me kerrotaan tarinoita itsellemme siitä, että me halutaan näitä ja näitä asioita. Jos me lähdetään hiljentyyn ja kuullaan ne tarinat, kuullaan ne oikeasti, niin siellä on tosi paljon sellaista, mikä ei ole totta. Ja sen takaa paljastuu se, mikä on enemmän totta, syvemmin totta. Ja sen äärelle mä pyydän sua, mä kutsun sua, rakas pyhä ihminen, sä pystyt siihen. Aivan varmasti pystyt siihen. Olemalla armollinen, ottamalla askeleita joka päivä. Ja mä lupaan, että se lahja, minkä sä siitä saat, sä et tuu katumaan sitä, että sä annat sen itsellesi. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Niin paljon siunausta ja armoa sun elämään. Ja niin paljon siunausta hiljentymisen äärelle ja sen taidon opettelemisen äärelle. Kiitos, kun oot olemassa. Kiitos, kiitos, kiitos. Tuot niin paljon kaunista ja hyvää tähän todellisuuteen.